täällä ollaan Masterchefissä. Masterchefissä siellä on laitettu nyt 4 kananmunaa. Leivin jauhetta laitetaan 2 teelusikallista. Vaniljasokeria laitetaan kanssa 2 teelusikallista. Sokeria 2 teelusikallista. Suolaa laitetaan kanssa 2 teelusikallista. Elikkä tuommoisella ohjella tehdään. Mutta tämä ohje tehdään nyt tuplana. Ja siitä pitäisi tulla pannukakkua. Joo, ja siellä pannukakku valmistuu. En muuten ihan nyt tiedä, en ole ikinä ennen pannukakkua tehnyt. Niin. Ajattelin, että pyörrätte pannukakkuna, joten niin tuntuu, että nyt meni joku tässä. Niin ihan varmaan unohtui jotain. Mutta toivotaan, että siitä tulee pannukakku. No niin, täällä on hillot ja pannarit laitettu ja maastettapa siitä pottukorra special pannukakku. On. Ei voi muuta sanoa kuin 5x5. Kyllä sitä pannukakku tuli, vaikka ei ole ennen tehty. Ennen en ole tehnyt, mutta kyllä sitä nyt pannukakku silti tuli. On. Kyllä. Joo. On.